Ai vittu. Hyvä, että tukee mun porukkaa. Ihan vittu jees. Oi. Siis sä mietit tätä kauan. Kuningas idea vittu. Oliko se vedetty tekilaa alle? Saatana oikein. Joo. Huhhuh. No mut saatana oikein. Meni meinaa viinat sekaisin saatana maassa. Yeah. Too short. Awesome. I know it's too short, but that's how it works. Once the energy's